Mie laventelipäli värisessä puvussa. Purple notes only. Hyvät naiset ja herrat, kuuden kielen maisteri, kitarassa Pepe. Vaikka on niinku tällainen aamupäivä vielä. Kyllä tämän takia kannatti tulla takas. Meillä oli tossa kuuden vuoden breikki.
meidän uusimman Turbo Rider-albumin, joka muuten julkaistiin viime keväänä, viimeinen biisi, ja Tuula ja poikien paluu. Tämä on Prodigal Sons.